No niin, nyt olisi vihdoin tämän ruumisetupin aika, kun kustaatilaja on täynnä. Jee, voiton tanssi! Minkä voiton? Ei minkään voiton. Säädette tänään mun tanssiin, mutta tässä on siis mun huone, kun te hirveästi alaste näette. Mitä tässä nyt näkyy? Tässä on mun iPadi. Mä sain just vähän aikaa sitten, tuolla on itse asiassa se paketti. Voisi tehdä tämmösen ympyrän tässä. Mun pöytä, tuoli, jatkuu, rikkinen lamppu, toinen lamppu suoraan ylhäällä, penkki, sänky, mulla on aika iso sänky, synttärin lahjast ja lahjaksi saatu jotain vaatteita, jotka oli aika siistei, kiitti äiti, parveke, random kouluvihkoja lukiolta, roskapussi, salipäinikrippi, joku 42-tuumainen telkkariko toi on. Laatikko, jossa on hyviä pelejä, löytyy NRI, Pessi, taas saatu ilmahteeksi. NHL 12, en mä muuten olisi hankinut Pessiä. Ei tarvitse päälle ajaa, pyrkälee! Cosplay-levykin löytyy sieltä, en ole kertaakaan kuullut. En sen takia, että olisi. Kato, täällä löytyy karvanovatkin. Mitä muuta täällä on? Jotain salibändilehtiä, ei mitään. Random juomapulloja, tai pulla ylipäätänsä. iPad-paketti, mistä iPad tuli. Joystickki, ehkä kaksi kertaa käytetty, koska mä ajattelin, että tää auttaisi hävittämiselle tämmöisessä BF3, mutta ei auttanut. Joku pihapelimaila, joku Oxidog, tai ei se mikään Oxidog se on, vaan joku doggy se on. Ups. Ja täällä on, niin kuin ehkä joku voi huomata tarkkaan silmäni täällä aika pölystä ja silleen, niin se johtuu siitä, että meillä on koira ja kissa ja mä oon ollut vähän kipeä tuossa muuten kuin ollut kärpänen. Mä ajattelin sieltä sen niin kuin varoituksesta kaikille tulee vielä kärpänen silleen. Ja just kun mä olin kipeä, niin tässä on joku 2 viikkoa sitten oikeastaan voisi vähitellä jatkaa eteenpäin. Passi, joka on haettu tänään poliisiasemalta, niin kuin sanoin videossa, niin Toblerone, jonka sain synttärillä ajaksi. Tyhjä limutellekin purkkaa jostain Viron matkalta. Oi, ja sit rakas. No vitsi, eihän tästä mahu tähän näyttää. Mikä 23 tuuman tiedätkö näyttää? Tietenkin rakas iPad. Kustaa 5 tilaajaa näkyy. Mä voin näyttää teille yhden salaisen projektin, älkää kertoko kellekään. GarageBand, semmonen systeemi. Tai semmonen ohjelma, jolla pystyy editoida musiikkia. Niin mä oon vähän täällä leikkinyt. Mä ajattelin tehdä yhden musiikkivideon kautta biisin. Sanokaa mitä ootte mieltä. Mulla on vain yksi ongelma. Mä oon ihan älyttömän huono laulaa. Siis ihan älyttömän huono, niin pitää miettiä mitä mä siellä teen. Ai niin, totta kai mun rakas laskin. Me ollaan laskettukin jotain. No ei tää oikeesti, mä oon käyttänyt tätä ihan älyttömän paljon. Tää maksukin 180 vai jotain semmoista, niin pitääkin käyttää. Onkohan täällä mitään muuta näytettävää? Ferrari aurinkolasit, jotka on ihan älyttömän huonot ja varmaan feikit. Toista aurinkolasit, nää on vähän siistimmät. Nääkin on jotain 10 euroa maksanut maksimissa. Ihan rikki nekin ja roskia. Ui vitsi, tää on ehkä maailman paras peli, mitä on koskaan ollut. Battlefield 2. Jos joku on joskus pelannut, niin tietää mistä on kyse. Ai ja totta kai toi webcami. Käytetty ehkä 2 kertaa. Aika laadutonta. Mä ajattelin täällä iPadilla tehdä sen facecamin sitten joskus. Mutta joo, eiköhän tää Rumsetuppi. Oi, kattokaa Suomen salibändin maailmanmestari 2008 kuvan. Saattelemana voidaan lopettaa tämä jakso tai rumsetuppi. Joten tässä on. Kiitos kaikille, jotka on tilannut mut ja me näemme taas.